Energy Drink and Gun. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi. Perjantai-aamu on valjennut täällä Spaan varrikolla ja Lamborghinit möyryävät tuossa taustalla, nimittäin aika-ajo on hetkisen kuluttua alkamassa. Mikko, Spaan rata on aika omalaatuinen ja legendaarinen paikka. No joo, kyllä tämä aika haastava rata on, että tämä on erittäin pitkä rata, yli 7 kilsaa pitkä ja korkeuseroja tosi paljon, että mä en ihan varma, onko se päällä 100 metrin kuinka paljon, mutta tosi paljon kuitenkin korkeuseroa ja sitä kautta löytyy haastetta. Toisaalta myöskin rata on tosi kapea ja kaiteet lähellä, eli kaiteisiin on helppo osua täällä. Alue on myöskin varsin laaja. Tämä on vanha rata ja saman aikaan ajetaan myöskin tuo 24 tunnin kisa tämän kisaviikonlopun aikana. Minkälainen rata nyt sitten on kaiken kaikkiaan ajettavuudeltaan? Tuolta kun radan varresta katsoo, paljon korkeuseroja ja pimeitä mutkia, paljon pitää opetella, että pelkästään aika-ajossa saadaan hyvä tulos. No joo, kyllä rata sille haastava on, että pitää saada kaikki onnistumaan ja kun on pitkä rata, niin pitää pystyä mennä monta minuuttia ilman virheitä, että lyhyt rata tavallaan, niin sä voit toistaa aika-ajossa, jos pieni virhe tulee, että täällä pitää kaikki onnistua kerralla nappiin kierroksen aikana ja tosiaan niin paljon on haastavia paikkoja, nopeita paikkoja, erittäin haastavia. Blanchimont mutkayhdistelmä, Radillon tämä Aruxina paremmin tunnettu mutkayhdistelmä. Ne on tosi haastavia paikkoja ja kyllä niissä niinku punnitaan jyvä takanoista. Torstain aikana ehdittiin ajamaan jo vapaat harjoitukset. Tänään aikaa jo ensimmäinen kisa, huomenna lauantaina sitten toinen kisa. Tämä viikonloppu jaottuu 3 päivälle. Onko se kuljettajalle parempi? Edellisessä osakilpailussa mentiin 2 päivässä kaikki läpi. No kyllähän 3 päivää sille kivempi on, että ei ihan niin kiire ole, että vallankin jos sattuu jotain murhetta ja muuta, niin se 2-päiväinen kisa niin saattaa jäädä pian kisa ajamatta, mutta tämmöisessä niin on aikaa sillä tavalla paremmin ja aikaa myös keskittyä ja miettiä hommia enemmän. Mitkä on odotukset tuohon aika-ajoon? No kyllä meidän pitäisi sinne kohtuu kärkeen vaan päästä, että se meidän tavoite on, mutta kohta ollaan viisaampia. Niin, teillä oli testit kuitenkin täällä Spaan radalla tuon edellisen osakilpailun jälkeen, joten vähän tästä on kuitenkin sullekin tuntumaan vaikka sinänsä uusi rata. No joo, me ajettiin testiä täällä tämän kuun alussa 1 päivä ja rata on sillä tavalla niin kuin tavallaan tuttu, mutta onhan tämä muu porukka varmasti ajanut täällä monta eri päivää ja monta eri kisapäivää, että kyllä he on täällä enemmän kilsoja tehnyt kuin minä, mutta ei anneta sen häiritä ketään. Mikon ja Dimin aika-ajo-urakka alkaa tuossa noin tunnin päästä. Me käymme sitä ennen tutustumassa kuitenkin Spaan legendaariseen rataan, jolla todellakin mittaa yli 7 kilometriä. Spaan pääsuoralle lähdetään kiihdyttämään tästä chikaanista. Ajolinja on tärkeä sen takia tietenkin, että saadaan mahdollisimman korkea vauhti tuonne suoran päähän. Lamborghineilla ehditään kiihdyttämään aina hieman reippaaseen 200 kilometriin tunnissa ennen kuin tullaan tähän La Source-mutkaan, jossa vauhti putoaa sitten reippaasti tuonne alle 60 kilometriin tunnissa. Edessä on alamäki ja tässä kiihdytetään sitten aina tuonne lähes 250 kilometriin tunnissa. Todella lähellä betonikaidetta mennään, kunnes tullaan tämä Radillon mutka, jota jotkut itse asiassa sanovat edelleenkin Aurouxiksi, mutta todellisuudessa Aurouxe-mutkaa ei enää tällä radalla ole. Aurouxe, Radillon, miten vain. Kemmelin suoralla päästään sitten aina tuonne yli 260 kilometriin tunnissa, kunnes jarrutetaan tähän Le Combes-mutkaan. Ensin oikea, sen jälkeen vasen ja sitten lähdetään jo kiihdyttämään tähän oikeanpuoleiseen mutkaan ja mennään alamäkeen. Todella vaikea jarrutus, pitkä oikea Bruxelles-mutka, pimeä mutka, jota on hyvin vaikea nähdä ja
tämä mutka täytyy todellakin tietää, että sen pystyy vauhdikkaasti ajamaan läpi. Sen jälkeen edessä on edelleenkin alamäkeä, tullaan aika haipakkaa kohden Pujonia ja myöskin tämä mutka. Itse asiassa Lamborghinilla tullaan pienessä luisussa tupla vasuri, jossa voi menettää tai voittaa erittäin paljon aikaa. Ja vauhtia tuo noin 200 kilometriä tunnissa. Edelleen mennään alamäkeen ja edessä on tämä oikealle kääntyvä Fagnesin mutka. Pieni kiihdytys ja sen jälkeen kampuksen mutka, joka ajetaan noin 130 kilometriä tunnissa. Jälleen pieni kiihdytys ja edessä on Stavelot, jossa vauhti putoaa tuohon noin 100 kilometriin tunnissa. Tästä lähdetään kiihdyttämään kohden Blanchimont-mutkaa ja tuo edellinen oikea on äärimmäisen tärkeä sen takia, että hyvällä ajolinjalla saadaan korkea nopeus myöskin tälle suoralle ja sen jälkeen vaikea vasemmalle kääntyvä Blanchimont, pieni jarrutus ja noin 200 kilometriä tunnissa tullaan tuo mutka läpi. Sen jälkeen vielä pieni kiihdytys, vauhti nousee 240 kilometriin tunnissa, kunnes ollaan jälleen tässä viimeisessä chikaanissa, jossa vauhti putoaa sitten reippaasti alle 100 kilometriin tunnissa. Lamborghinilla hyvä kierrosaika on tuolla 2.25 tuntumassa. Noihin lukemiin ja hiukkasen allekin päästiin aikaa, jossa tutut nimet olivat jälleen kärjessä. Bonaldi Motorsportin autosta Mirko Bortolotti oli tällä kertaa nopein 2.24.1 ajalla. Kakkosruudun nappasi ehkä hieman yllättäenkin uusi nimi Andrea Di Folco, tosi vain 0,004 nopeampana kuin Pro-luokkaa johtavat Piscopo ja Pavlovic. Päivän vauhdikkaimmasta suorituksesta vastasi Andrea Viberti, joka lennätti hurjan näköisesti autoaan ajettuaan ensin Pujon mutkan leveäksi. Tosi vain hetkeä myöhemmin saman virheen teki Mikon tallitoveri Dimitri Enjalbert. Aikaa jo meni Mikon autokunnalta kohtuullisesti 10. ruutu, mutta tärkeintä oli se, että suomalaiskuljettaja oli tyytyväinen auton ajettavuuteen. Joo, kyllä saatiin autoa paremmaksi ja tuoreella pyörällä se pito oli tosi hyvä ja tuntui, että auto pelaa mainiosti. Ja eilen meillä oli paljon ongelmaa, että auto aliohjasi tosi voimakkaasti, mutta tänään niin auto oli tosi hyvä ajaa, että ei muuta kuin piti ja päästi vaan menemään. 10. ruutu periaatteessa ei se kauhean kaukana ollut, että olisi oltu vähän korkeammallakin, mutta siihen on nyt pakko tyytyä ja tämä on haastava rata, tosi vaikea rata ja mitä vaan voi sattua, että kyllä me niinku tullaan tappelemaan edelleenkin se podiumpaikoista, että ei siinä mitään. Hommahan käytännössä näkyy siinä vaiheessa, kun on ajettu 2-3 kierrosta, niin näkyy, että mihinkä rupeaa kenenkin paikka asettumaan ja sen mukaan sitten mennään ja ruvetaan kisaa tappelemaan eteenpäin. Kisaviikonlopun ensimmäinen startti ajettiin perjantaina mainiossa kelissä. Mielenkiintoisinta taistelua odotettiin autojen numero 3 ja 22 välille, eli sarjan kärkiautojen Piscopo Pavlovic ja Jeroen Müllin välille. Toki suomalaismielenkiinto oli ruudussa 10, josta starttasivat siis Dimitri Enjalbert ja Mikko Eskelinen. Enjalbert oli tällä kertaa aloittavana kuljettajana. Ranskalaiskuljettaja pystyy ottamaan hyvän startin ja pitämään oman paikkansa. Span varran paikka on heti tuossa lähtösuoran päässä oleva La Source hiusneula mutka, jossa usein nähdään varsin vauhdikkaita suorituksia, mutta tällä kertaa kaikki sujui hyvin. Tässä vielä nähdään tuo startti Mikon autokunnan onboardista ensimmäisessä mutkassa ja tuossa alamäessä on todellakin ahdasta. Enjalbert pystyy hoitamaan ensimmäiset kierrokset varsin mallikkaasti. Toisen kierroksen päättyessä autokunta oli jo 8. Taakse olivat jääneet niin Di Luca kuin myöskin Laimerin autokunta. Kärjessä sitä vastoin ei suuria muutoksia nähty. Mirko Bortolotti otti erinomaisen startin ja piti myöskin tuon ykköspaikan hallussaan. Andrea Di Folco oli 2. ja Milos Pavlovic puolestaan 3. Sitä vastoin Jeroen Müll pystyi parantelemaan omaa sijoitustaan. Sarjassa 2. oleva kuljettaja lähti raivoisaan taka-ajoon ja pystyi nousemaan pari sijoitusta 5. jo heti ensimmäisten kierrosten aikana.
Engelbert jatkoi tasaisia kierroksia, kunnes kierroksella 6 kärjessä ajanut Bortolotti joutui keskeyttämään ja Engelbert nousi jo 7. sijalle. Kierroksella 12 Engelbert kaartoi varikolle ja Mikko Eskelinen puolestaan pääsi lähtemään radalle. Ranskalaiskuljettaja oli varsin tyytyväinen omaan ajovuoroonsa. Very good race, very good stint because I start 10, bad qualifying, but I can win a lot of position because we were 6th before the restart, the second part of the race, and Mikko is 3rd now of the Pro-Am. So it's a good result for the moment. 5 laps again. So we will see at the end. Pystyi nousemaan sieltä 10 sijalle 6 ja Mikko on nyt meidän Pro-Am-luokassa 3. Muutamia kierroksia on vielä jäljellä ja sen jälkeen sitten nähdään kuinka käy, pystytäänkö tuo podium-sijoitus pitämään, sanoi Engelbert. Kuljettajavaihdon jälkeen kisan kärkeen nousi Edoardo Piscopo ja koko kisan loppuosa oli hurjaa taistelua voitosta. Jeroen Myll yritti kaikkensa, mutta Piscopo laittoi hyvin kampoihin ja tässä nähdään, että maaliviivalle tullaan vain muutaman kymmenyksen erolla, Piscopo aavistuksen nopeampana. Tässä ensimmäisen lähdön tulokset: Piscopo Pavlovic nopein, 0,3 sekuntia hitaampana Jeroen Myll ja Simone Di Luca 3. Mikko joutui taistelemaan myöskin loppuun saakka, mutta parasta oli se, että hän pystyi säilyttämään tuon oman luokkansa 3. paikan ja tuomaan tärkeitä pisteitä. Jännitystä riitti myöskin varikkomuurilla, sillä Racetracksin kaikki 3 autokuntaa nousivat lopulta omissa luokissaan palkintopallille. Ensimmäinen kilpailu takana ja koko tiimillä meni itse asiassa erinomaisesti. Kaikki autot olivat podiumilla ja tietenkin ilon aiheena on se, että teidän autokunta 3. Kerro tuosta kisasta. No joo, kisa oli sillä tavalla lähtöpaikka. Niin ei ollut kauhean hyvä siihen ja jouduttiin puristamaan tosissaan ja Nimi teki hyvän työn kyllä omalla ajovuorolla onnistui nostamaan meitä jonkun sijaan se 10 lähtöruudusta ja toi auto mulle vaihdossa ja sitten mä sain auton ja aika ruuhkaa jouduin vielä siinä vetämään ja koitin puristaa ja pitää sitä paikkaani ja tiukkaa taistelua se oli jo podiumin vauhtiin se päätyi, että tyytyväinen pitää olla lopputulokseen. Jos katsotaan niitä kierrosaikoja, ne kuitenkin täällä on se ratkaiseva juttu. Sun kierrosajat on koko ajan parantuneet ja myöskin tuossa kisassa käytetyllä renkaalla aika kohtuullisia kierroksia. Mistä se vauhti löytyy? No kyllähän sitä koko ajan, kun testiä ei kauhean paljon tänäkään vuonna ajettu, niin koko ajan se autoa oppii lisää ja se tesi vaikuttaa vauhtiin sitten. Ja toinen asia myöskin Spa, että vaikka me täällä 1 testipäivä ajettu, mutta silti mulle kohtuu uusi rata, pitkä rata, vaikea rata, niin jokainen kierros on jonkinlainen oppikoulu ja aina niin kuin opitaan lisää siitä. Eli kyllä se vauhti vaan niin kuin kerääntyy pienistä palasista ja oppimisesta autoon ja rataan tässä tapauksessa myöskin. Vaikka vauhti on ollut nytkin jo ihan hyvää, vielä kun toiseen kisaan voidaan jostakin löytää lisää vauhtia ihan ajamalla? No kyllä mä uskon jo, että esimerkiksi Aruus-mutka-yhdistelmä on sellainen, että se vaatii vaan niin paljon toistoa, että sä saat sen linjan menemään kohdalle ja uskallat jättää sinne sen jarrutuksen myöhäiseksi ja tosi vähäiseksi, jarrupaineen alhaiseksi. Niin mä uskon, että tiedänkin, että siinä on parannettavaa ja sitä ei opi muuta kuin ajamalla tätä rataa ympäri. Ja nyt taas on 1 kisa enemmän ajettu, niin mä luulen, että kun me on rataa käyty läpi, mä tiedän missä se ero on, mitä mä voin toisin tekemällä parantaa vauhtia, niin kyllä me tullaan löytämään sieltä varmasti vähän lisää kyytiä. Toiseen starttiin lähdettiin ensimmäisen kisan maaliintulojärjestyksessä ja se tiesi Eskelinen Engelbertille 7. ruutua, joka oli varsin mainio lähtöpaikka. Milos Pavlovic näytti jälleen kaapin paikan muille, irtosi erinomaisesti lähtösuoralla ja otti tuon 1. paikan haltuunsa.
Jeroen Müll-autolla numero 22 pyrki seuraamaan Pavlovicia, mutta sisälle puikkasikin yllättäen Simone Di Luca ja tuosta kakkospaikasta käytiin jo heti ensimmäisillä 100 metreillä kovaa taistelua. Angel Bert pystyy ottamaan myöskin hyvän startin. Ensimmäisten mutkien jälkeen hän oli ohittanut jo Sebastian Mercanin ja noussut 6. Pavlovic pystyi vetämään heti paikalla pienen eron, mutta takana tulivat Müll, Di Luca, Viberti, Tveraser ja Angel Bert hyvin tasaisena ryhmänä. Kilvana jo ehti tuskin alkaakaan, kun esille tulivat keltaiset liput ja varoitus safety carista. Ja syynä oli tämä valkoinen Lamborghini, Sergin ja Pivodanna autokunta, joka oli jäänyt ensimmäiseen mutkaan. Turva-auto poistui lopulta radalta ja jälleen kisa pääsi alkamaan täydellä teholla. Piscopo, Müll, Di Luca ja listasta huolimatta Angel Bert, ei suinkaan eskelinen, oli järjestys tässä vaiheessa, kun kisaa oli ajettu vajaa 10 minuuttia. Oranssimusta Mikon autokunta näkyy näissä kuvissa, mutta aivan takana tulevassa ryhmässä käytiin kovaa taistelua, kun kisaa oli kulunut vajaa vartti. Viberti, Tveraser ja aivan takajoukoista noussut Bortolotti kävivät hienoa taistelua sijoituksista. Myöskään Angel Bertillä matkanteko ei ollut helppoa, nimittäin Andrea Di Folco oli noussut aivan hänen kantaansa ja tämä kaksikko puolestaan kävi kovaa kisaa sijasta 4. Pakollinen varikkokäynti oli jälleen edessä, kun kisan puoliväli oli ohitettu. Niin kärjessä ajanut Pavlovic kuin hänen perässään tullut Müllkin tulivat yhtä aikaa varikolle. Vain pieni hetki tästä ja saman tempun teki myöskin Angel Bert, joka toi erinomaisessa asemassa auton Mikko Eskelliselle, joka pääsi lähtemään radalle samoista asetelmista kuin ensimmäisessäkin lähdössä 3. omassa luokassaan. Tällä kertaa eroa takana tuleviin oli jonkin verran enemmän kuin ensimmäisessä kisassa ja näin Eskelisen oli huomattavasti helpompi pitää paikkansa aina maaliin saakka. Kärjessäkään taistelu ei ollut yhtä kovaa kuin ensimmäisessä lähdössä. Eduardo Piscopo pystyy viemään voiton yli 2 sekunnin erolla Jeroen Mülliin. 3. ajoi Simone Di Luca. Tässä nähdään vielä tuo kokonaistilanne, jossa Eskelinen ja Angel Bert siis 9, mutta oman luokkansa 3. Viikonloppu oli erinomainen, lopputuloksena 2 palkintopallisijaa. Viikonlopun tuloksena 2 podiumia, ihan hirveän paljon paremmin ei olisi voinut mennä. No ei, kyllähän podiumit aina on niin hyviä saavutuksia ja nyt on tosiaan niin muutama näitä kolmansia sijoja tullut, että tässä on tavoite koittaa kirkkaampia sijoja seuraavissa kisoissa, mutta pitää olla kyllä tyytyväinen, ei voi valittaa. Tämä toinen kisa aika lailla toisinto ensimmäisestä kisasta. No joo, että autoa vähän muutettiin ja auto ehkä ei mennyt oikeaan suuntaan, että se oli hiukka haastavampi ajaa, vallankin kisan lopussa kun renkaat kulahti, että oli haastetta vetää, mutta vauhti ja kyyti ja auto riitti nyt siihen 3. sijaan kuitenkin. Mites tästä eteenpäin? Sitten seuraavana tuolla on jo Nürburgring odottamassa. Joo, siellä Nyrellä ajetaan seuraava ratakisa, mutta sitä ennen ajetaan tuolla Vetomiehessä Nesterallin yhteydessä ensi viikonloppuna. Et täältä kun pääsen kotiin, niin teen välittömästi nuottia sinne Vetomieheen ja koitetaan myöskin, miten ralliauto menee sivuliivissä. Niin, aika paljon kuitenkin eroaa tuo rata- ja ralliajaminen. Toki on samojakin elementtejä, mutta kuinka saadaan rallivaihde päälle? No siinä pitää vaan lähteä siitä, hyväksyä se, että auto luistaa koko ajan, kun täällä auto pitää mennä kiskoilla. Ja sinne vaan autorallissa heitetään mutkaa ja toivotaan, että tie riittää ja se pysyisi tiellä, mutta täällä pitäisi koittaa saada menemään se jonopyörää. Tälle kaudelle tärkeitä pisteitä tuli nyt aika roppakaupalla. Tässä toivo elää vielä
sinne 3 parhaan joukkoon. Mitä sen eteen on vielä tehtävissä? No mä luulen, että me ajetaan testiä päivä tai pari ennen sitä Nürburgringin kisaa ja koitetaan saada vielä autoa paremmaksi ja ukkoa paremmaksi. Mä en ole pisteitä laskenut vielä, mutta olettaisin, että jos me ajetaan podiumille lopuissa kisoissa lähes kaikissa, niin 3 joukkoa olisi loppupisteessä mahdollisuus meille nousta. Loppukausi pitää suorittaa virheettömästi. Se Monza-kisa oli meidän ongelmakisa ja se on nyt mennyt, mutta nyt loppukausi pitää suorittaa hyvin, niin ollaan kyllä korkealla. Auto on ollut varsin haastava. Se on aika erilainen, mihin olet tottunut. Vieläkö Lamborghinit kiinnostavat ensi kaudella? Joko mietit sitä vai ajetaanko ensin tämä kausi pois? No kyllähän aina nopeat autot kiinnostaa sillä tavalla, mutta tosiaan niin auto on ollut vähän erityyppinen, niin mä kuvittelin, että monta vuotta ajanut GT3-autolla, mikä on niin kuin jäykempi ja kovempi alustaltaan ja downforceiltaan, ja nyt tähän Lambo Super Trofeoon, mikä on vähän löysempi alustaltaan, niin on ollut tiettyä ongelmaa saada ihan sitä huippuaikaa syntymään. Mutta hieno sarja, paljon hienoja autoja, hyvin organisoitu ja upeissa paikoissa ajetaan, että on hieno rata, missä pääsee ajamaan, niin kyllä tämä on hieno sarja, että itse pikku viitettä ensi vuoteenkin. Span osakilpailun jälkeen amatöörikapissa Simone Pellegrinelli pitää selkeästi johtopaikkaa hallussaan. Yhtä selkeästi kakkosena on Jota Abkachava ja Jake Rattenbury on 3, mutta tuosta 3. paikasta tullaan vielä varmasti käymään kovaa taistelua tämän kilpailukauden aikana. Pro-Am Cupissa Di Folco siirtyi 1. paikalle, Vavaroussis 2, Pickel 3 ja Eskelinen Engelbert kaksikko nousi myöskin ylöspäin hyvän viikonlopun ansiosta. Pro Cupissa puolestaan Pavlovic ja Piscopo kaksikko pystyi ottamaan 6 pistettä lisää eroa Jeroen Mylliin, mutta tilanne on hyvin mielenkiintoinen ja tuolla puolella voi käydä vielä ihan mitä tahansa. Kausi ei ole suinkaan ratkennut. Kaudesta on vielä 2 osakilpailuviikonloppua ajamatta, joka tarkoittaa sitä, että vielä paljon pisteitä on jaossa ja Eskelinen Engelbert kaksikolla on täydet mahdollisuudet nousta oman luokkansa kärkikolmikkoon. Seuraava Lamborghini Super Trofeo viikonloppu ajetaan Nürburgringin radalla Saksassa syyskuun puolessa välissä. Toivottavasti kausi jatkuu tuolloinkin yhtä positiivisissa merkeissä. Nyt on aika kiittää seurasta. Backrock. Energy Drink and Gun. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi.